Tervetuloa gogolfin Mitä kuuluu videoiden pariin. Ja nyt esitetään kysymys, mitä kuuluu Toni Karjalainen? No kiitos, kuuluu ihan hyvä. Täällä ollaan Peltomäki-golfin päätoimipisteen maisemissa ja toimenkuvaa tällä hetkellä kuuluu mulle, niin aika pitkälti pyörittää sitten tai toimii Peltomäen veljesten apuna tässä Peltomäki-golfin toiminnassa. Niin, Toni on voittanut 2 kertaa Challenge Tourilla ja myös niin kuin Nordic Leaguesta lukuisia voittoja viimeisiä itse asiassa vuoden takaa tuolta Gant Openista, niin mitä sulle tapahtui, minkä takia sua kuitenkin pidettiin ehkä ja pidetään edelleen yhtenä lahjakkaimmista golfareista Suomessa. Miksi sä oot siirtynyt pois pelaamisesta? No se oli itse asiassa ihan tietoinen päätös, että muutamia vuosia sitten niin siinä oli aika raskaat 4 vuotta, kaikin puolin raskaat 4 vuotta takana, että kierteli maailmaa ympäri ämpäri, milloin pelattiin Euroopassa ja milloin pelattiin Aasiassa ja milloin missäkin, niin ihan puhtaasti vaan vähän virta loppu niin rahallisesti kuin sitten muutenkin ja päätin silloin, että se kävi liian raskaaksi se tekeminen ja päätin, että nyt otetaan määrittelemätön aikatauko siitä aktiivipelaamisesta ja koetaan jumpata asiat sellaiseen kuntoon, että pystyy ainakin kerran vielä niin tekemään semmoisen kunnon rykäsy. Pystyt avaamaan vähän sitä, kun ehkä ulkopuolelta voi olla aika helppo ajatella, että golfa, mutta siellä on aika siistiä, helppoa pystyä pelailla makeilla kentillä, hyväkuntoisilla kentillä, tienata rahaa, sponsorit maksaa kaiken. Miten se, niin kuin se asia oikein laitetaan? No kyllähän tämä maailman taloudellinen tilanne, se näkyy ihan samalla tavalla golfissa kuin kaikessa muussakin, että ei se raha missään nimessä ja sen perusteltu ansaitseminen sponsoroiden muodossa tai muuten niin ei missään nimessä ole helppoa. Ja Suomessa golfi on vielä ehkä semmoisessa tilassa tai tasolla, että niiden tukieurojen ansaitseminen on aika haastavaa ja toki se sitten näkyy ennemmin tai myöhemmin se näkyy kaikkien urheilijoiden tekemisessä, että jos niin se on semmoista jatkuvaa selviytymistaistelua, niin jossain vaiheessa sitten heijastuu tuloksiinkin. Ja mulla se kävi niin, että siinä oli niin monta semmoista tosi raskasta vuotta putkea, että sitten ei enää vaan jaksanut puskea sillä hetkellä eteenpäin. Miten sä nyt oot kuitenkin vähän pelailu, sä opetat, sun varmaan jonkinnäköistä tatsia pidät kuitenkin yllä, niin onko se haaveissa, että se ehkä jossain vaiheessa teet comebackin? No on se ehdottomasti haaveissa. Et kyllä tässä kun on nyt toiminut, että aika vähän semmoista perusopetusta teen, että vähän semmoista enemmän niin kuin valmentamispuolta ja sitten toimin niin kuin Linnan golfissa ja sitten tässä Peltomäki Golfin Audi Center Golf Schoolissa, niin toimin semmoisena joka paikan höylänä oikeastaan. Ja sitten siinä lomassa tietysti vähän tulee itsekin heiluteltua mailaa ja olen huomannut tässä muutaman vuoden aikana, 1,5 vuoden aikana nyt, että ne vähäisetkin pelit, mitä itse on päässyt pelaamaan, niin kyllä se suurin nautinto tulee sieltä, kun kentällä onnistumisia tulee. Ja tosiaan, niin kuin tuossa jo mainitsinkin, niin kyllä tässä vielä kertaalleen ainakin lähdetään katsomaan, että vieläkö sitä löytyisi miehestä. Niin, no nyt voitaisiin tässä vaiheessa, kun tämä video tullaan julkaisemaan, niin alkaa olla ovella sellainen syksyinen kohokohta kuin Euroopan Tourin karsinat. Siellä on nyt tokassa vaiheessa. Tässä vaiheessa me ei tiedetä vielä, miten Mikko ja Roope on Challenge Tourin finaalissa, mutta tokassa vaiheessa pelaajia hirveän määrä finaalissa. Todennäköisesti tässä vaiheessa Mikko tai Roope ainakin. Ja 9 jätkää vielä mahdollisuuksilla menossa Euroopan Tourille. Niin miten sä näet suomalaisen kilpagolfskeneen? Miten se, onko se mennyt eteenpäin? Onko taso laajentunut? No se on ihan, itse asiassa se on ihan hyvä, että ei välttämättä semmoista hirmu harppausta eteenpäin ole tullut taikka semmoista niin kuin oikein mainittavaa tason laajentumista, mutta tosiaan niin kuin tuossa mainitsit, niin poikkeuksellisen paljon pelaajia on nyt kakkosvaiheessa ja finaalissa ja tietysti siinä on vielä muutama vaihe tarvottavaa pojilla edessä, että toivottavasti sieltä mahdollisimman moni raivaan tiesi sinne finaaliin ja sitten vielä toivottavasti finaalistakin läpi, mutta noi on vähän itsekin noita Eurooppa-tourin karsintoja, kun on 3 tai 4 pelannut, niin se on kuitenkin aika semmoinen pitkä ruljanssi ja se on ihan niin kuin onnistuneesti ja tarkoituksella muokattu semmoiksi toi karsinta rupeaminen, että sieltä ei niin kuin sieltä ei tuurilla yksikään pelaaja mene tourille, että se on vähän niin kuin formulakisoissa, niin tämä ensimmäinen vaihe sitä voisi pitää ikään kuin vapaina harjoituksina ja sitten se toinen vaihe on ne aika-ajot ja sitten finaalissa vasta alkaa se,
se virallinen kisa. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin vapaiden harjoituksen tulokset ne ei vielä merkkaa mitään. Että sit aika ajoissa niillä on jo iso rooli, eli sillä toisella vaiheella, ja sitten se itse viimeinen rutistus käydään sillä finaalivaiheessa Barcelonassa tänä vuonna. Kenen sä laittaisit sun rahat nyt näistä suomalaisista, ketä siellä on? Siellä on vähän Mäkkäriä, Korhosta kakkoa, Salmista, YMS. No toki mä toivon, että kaikilla menisi hienosti ja olisi ensi vuonna 9 pelaajaa Eurooppa-tourilla, mutta näin niin kuin jo vanhan liiton miehenä, niin kyllä mä toivoisin, että nämä, ketkä on pitkään tehnyt Mommo Jannet ja Ervasti Markukset ja muut, niin pärjäisi mahdollisimman hyvin. Että jos ei nyt välttämättä vielä ovet Eurooppa-tourille aukeaa, niin ainakin saisi sitten pääsisi niin pitkälle, että ovet sinne Challenge-tourille aukeaa. Ja sekin olisi kuitenkin monelle askel eteenpäin uralla. Okei. Vielä nyt tähän loppuun ihan sellainen, että sä nyt oot vähän tuossa opetusvalmennuspuolella, niin miten pääsee Toni Karjalaisen tunnille? No ei se ole, kun ottaa puhelimen käteen tai näppäimistä nenän eteen ja soittaa tai kirjoittaa mulle. Et tosiaan täältä Peltomäkin golfista nyt mut talvisaikaa löytää. Täällä mä päivittäin pyörin, teen sitä tai sitten jotain muuta. Ja sitten tosiaan ensi kesänä vielä niin jatketaan ja ehdostetaan Linnagolfin ja Peltomäki Audi Center Golf Schoolin toiminta. Ja siitä lähtee Toni Karjalaisen kilpagolfruuleissa 2.0 vai? No se versio 2.0 tai 3.0, mikä se nyt ikinä onkaan, niin se on, päivämäärä on vielä määrittelemätön, mutta ihan varmasti se jossain vaiheessa tullaan näkemään. No niin, kiitos Toni ja hauskaa talveodotusta. Kiitoksia.